Gregor Schlierenzauer hyppäsi eilen 140 metriä avauskierroksella ja nyt tekee sitten saman tempun Simon Ammann. Upea hyppy. Ja se vie kyllä sveitsiläisen kärkeen. Tästä alaspulosta sitten voi olla jokainen vähän omaa mieltään. Telemark vai ei Telemark? Mielenkiintoista on nyt katsoa, mitä tekee norjalaistuomari Ole Valset. Antaa tästä hypystä 17,5. Jos siellä olisi ollut Herra Ahonen, niin varmasti olisi annettu 16,5 vastaavanlaisesta alaspulosta. Näin se vain menee ja meni, mutta ei siinä mitään. Ammann johtaa 143,1 pistettä ja siinä on 2,5 pinnaa suurin piirtein Hautamäkeen käppiä. Gregor Schlierenzauer päättää ensimmäisen kierroksen. Itävaltalainen on ilmojen teillä. Tulee korkealta hyvännäköisessä asennossa. Mutta ei niin pitkälle kuin Ammann, ei niin pitkälle kuin Hautamäki, joten Gregor Schlierenzauer jokaisessa liivissään joutuu toisella kierroksella taka-ajajan rooliin. Ensimmäisen osakilpailun voittanut Simon Ammann, sveitsiläinen, johtaa avauskierroksen jälkeen kilpailua. Matti Hautamäki on kakkosena ja sitten jännitetään kumpi on kolmasena, Morgenstern vai Schlierenzauer. Tällä kaksikolla vain puoli metriä hyppypituudessa eroa Morgensternin eduksi. Martin Koch on sitten siinä neljäntenä, kun Schlierenzauer menee viidenneksi. Eli hän jää Kochinkin taakse 136,7 pinnaa. Ei siinä ole kuin 1/10 Martin Kochiin, joten Ammannin Hautamäen takana kova itävaltalaismiehitys. Morgenstern, Koch, Schlierenzauer, sitten Küttel 6., Jakobsen 7., Vasiljev 8., Larinto hienosti 9., Uhrmann 10. Siinä vielä graafista esitystä siitä, mitä jo sanotuksi tuli. Ammann johtaa, Hautamäki, Morgenstern. Ei oikeastaan mitään yllätyksiä avauskierroksella tämän kärjen suhteen. Ville Larintokin hienosti 9.